Morjesta ja tervetuloa 24 luukun pariin ja hyvää joulua teille kaikille. Tämä joulukalenteri oli tässä. Enää käydään vielä katsomassa yksi koodari ja sitten minä laitan tonttupuvun naulakkoon ja lähden syömään jouluruokia ja nauttimaan seurasta perheeni kanssa. Kommentoikaa myös tonne alas, että mikä oli teidän lempparijakso näistä 24 luukusta. Kommentoikaa siitä alas. Ja kertokaa myös, että pidittekö te tästä, että haluatteko te ensi vuonna nähdä toisen tällaisen kalenterin tai jonkunlaisen kalenterin. Mitä te haluatte? Kommentoikaa siitä tonne alas, niin enköhän mä sieltä jonkun tuun toteuttamaan. Tai sitten vaikka vinyyli toteuttaa. Katsotaan mitä tehdään. Laitetaanko vinyyli vaikka ensi vuonna tekemään joulukalenteria. Nyt lähdetään katsomaan viimeinen koodari, minkälainen sieltä nyt liian tuleekaan. Kyllä vähän jää jännittämään, mutta joo. Lähetäs kattoo viimeisen luukun, viimeinen koodari. Office jälleen karttana ja siis office on karttana ja viimeinen luukku. Ja epäilty täällä vetää kyllä sellaista rakesettia, että se ei kyllä paljon välitä. Mut hei, nyt me ruvetaan seuraavaksi katsomaan sitten että saadaanko me häirinnästä, että saadaanko viimeiseen lukkuun vihdoin myös se väri suora. Mutta tää on aika melkoista kyllä. Katsottavaa taas. Viimeinen lukku kuitenkin ja pitää olla tällainen heiluja ja pyöriskeliä täällä ja pälä. Oi voi, ei oo kyllä yhtään kivaa. Ei todellakaan. En kyllä. Häviää vielä! Ei tää on totta. Ihan oikeesti. Tosissas. Mut niin, sillä välin kun tuo tossa riehuu ja mä samalla seurailen että saadaanko me häirinnästä, niin kuitenkin viimeinen luukku. Tätä on ollut oikeesti tosi hauska tehdä. Niin sanokaa te, että haluatteko te ensi vuodelle kanssa samanlaisen kalenterin vai haluatteko te, että vinyli keksii teille jonkun kalenterin vaikka ensi vuodelle? Mitä ootte mieltä? Kommentoikaa siitäkin alas. Ja näin. No niin, se melkein kuoli. Melekosta. Onko tässä niinku koodi vastaan koodista? Voi sekin olla. En tiedä. Heittäkähän tykkäys tällekin videolle ja pistäkää samalla kanava tilaukseen, koska se olisi hyvä joululaija minulle. Tai meille. Minulle ja vinylille. Olisi aivan täydellinen joululahja. Mut niin. Kertokaa ihmeessä. Olisi kiva kuulla teidän mielipiteitä, että minkälaisen kalenterin haluaisitte ensi vuodelle. Jos me nyt sentään ensi vuodelle edes järjestetään. Eiköhän me järjestetä jonkunlainen joulukalenteri ensi vuodellekin. Mutta jos te haluatte, että vinyli vaikka tekisi teille joulukalenterin, niin kertokaa millainen se voisi olla. Sen nyt tietää, että vinyli ei CS:ää sitten pelaa. Että se on ainakin ihan varma. Se ei tähän peliin kyllä koske pitkällä tikullekaan. Joo. Miks tän pitää niinku heilua tolleen tyhmästi? Musta tuntuu, että tuo heiluttaa kuitenkin ite tuolleen. Nyt kun on sit vähän johonkin osunut vielä, niin oltais saatu häirinnästä, mutta onhan nyt meillä se häirintä vielä, niin eiköhän me voida hyvin mielin laittaa sitten joulukalenterin purkkiin. Kyllä tää kaveri ei kyllä paljon välitä. Se vaan vettä. Se vetää kyllä sellaisilla seteillä, että tuohan voi olla mahdollista kyllä kanssa, että siellä voi myös vihuilla olla koodari. Tai sitten ei. Ei kun kyllä ne olisi vissiin saanut enemmän rondeja, voi olla. On tää on erittäin säälittävää touhua kyllä tää koodaaminen.
siinä kun riehukkoot sitten. Tää on kyllä tosi syvältä. Ei, se olisi ollut yhdestä kiinni, niin olisi saatu tuohon listaan sitten. Tuossa olisi pitänyt vielä olla ihan valoissa. Niin, niin sitten oltaisiin saatu siihen se viimeinenkin kuvio tuonne tappoon. Näistä valoista ja smokesta läpi ja päähän ja seinästä läpi. Niin, niin tota. Jahas, mihiltä lähti yksi, sillä meni lopullisesti hermo. Ymmärrän kyllä tämmösen raukkamaisen koodarin. Tämmönen niinku niin, niin ärsyttävä, erittäin ärsyttävä, että jotkut koodaa. Se on tosi, siis tosi ärsyttävää. Siinä ei vaan muuta mene kuin hermo. Se on vaan sellaista, kun ne, jotka eivät osaa pelata, niin ne sitten tekee näin. No. Katotaas. Siellä se kyllä menee vielä. Toi ei kyllä. Ei ihan. Eipä kyllä kukaan valottanutkaan. Joo. Ei me saatu väriä suoraan. Nyt alkoi kyllä vähän tympäsi. Mut joo, avustettu tähtäys, selkeästi syyllinen, avustettu näkymä, selkeästi syyllinen, muu ulkopuolinen avustus, kyllä, ja häirintä, ei. Tää oli tässä, tää joulukalenteri. Iso kiitokset, kun olit mukana. Ja jos katsoit kaikki jaksot, kirjoita tonne alas, että mikä oli sinun mielestä parhain jakso. Ja vaikka mikä oli huono jakso. Laita ihmeessä. Ja kommentoikaa myös alas, että haluatteko te, että mitä tullaan tekemään? Tuleeko tekemään tämmöinen samanlainen ensi vuodelle? Vai laitetaanko vinyli tekemään jotain? Vai tehdäänkö minä ja vinyli jotain? Esimerkiksi vaikkapa jonkunlainen vaikkapa testikalenteri. Testataan jotain erilaisia joulusia vaikkapa. En tiedä nyt, onko niitä ihan niin paljon. Voi olla, en tiedä. Mutta testataan jotain vinylin kanssa. Meillä olisi vaikka joka toinen olisi aina minun. Ja joka toinen olisi sitten vinyli. Ja viimeinen olisi vaikka meidän yhteinen testi. Kommentoikaa siitä alas. Mitä olette mieltä? Mitä te haluaisitte ensi vuoden kalenterissa? Hyvää joulua teille kaikille. Kiitos teille, kun katsoitte vielä kerran tämän joulukalenterin. Tätä oli tosi hauskaa tehdä ja mä arvostaisin, jos te heittäisitte tykkäyksen tällekin videolle ja tilauksen vielä tälle kanavalle. Se on meille semmonen mukava joululahja. Hyvää joulua teille ja muistakaa syödä hyvin ja viettää aikaa perheenne kanssa. Katellaan sitten seuraavalla kerralla, en tiedä milloin, me ainakin lähdetään vinylin kanssa pienelle tauolle. Pikkutauko tekee kyllä hyvää. Hyvää tämmösen jälkeen. Mut joo, nähdään sitten kun me palaamme takaisin tauolta. Moi moi. Huhu. Se oli aika rankkaa. No, joo. Oi voi. Joo. Nää sitten ottaa ensi vuotta joo, ottavat nämä lakki poissa, takki poissa ja sitten ei muuta kuin nämä odottamaan ensi vuotta. Voi voi. Joo. Oh, jospa tuota lähti syömään kinkkua.